Niin, milloin me lähdettiin tekemään tätä projektia? Se taisi olla silloin 2015 kesällä, me käytiin ainakin kahvilla jätken kanssa. Joo. Eka kerta taisi olla silloin syksyllä, elokuussa 2015. Niin ei Tampereella varmaan ollut mitään vastaavanlaista, että yksittäisiä joo. räppityöpajoja tietääkseni on ollut joo, enemmänkin verran. Joo, mutta ei mitään sellaista. Thank you, bye. Kaikki alkoi siinä, pankki rupes soimaan. Vieressä istuu pari frendiä, jotka rupes loillaan. Pistettiin levit pyörin, pistettiin mankaa voimaa. Ollaan päätettiin ylös, koska me vaan voidaan. Smoothie, booty, pankki, duuni. Kaikenlaisia huuni, niselle immuuni. Bodari mut onneks tie jätki. Tietää miten homma meni, tietää miten jäikki. Oon perusäijä, mukava chilli, tykkään känni. Älä messo, en boosta mun ego, en seko. Ei oo tarve, jos tuut mulle räyhää. Pistän kahvii tippuun, tuu kaavella käymään. Jengi repelee, kun koitin olla vakavaa. Hymy puskii läpi ja hymyn pääs alkamaan. Kun otan sut vaan messiin, isi vankkaa. Riimit meikä tankkaa, jokaisen mankkaa. Astu ineen ja vanna faktori nimeen. Teesit ajat omat on hakattu kiveen. Se oli näin, että auto lähtee tasan kahden päin, ketään ei odota. Se on menoa nyt. Kyllä, kyllä. Vyöt kiinni sitten! What up, no niin, Kisarra ja Koskelajii, ne rissaavan opettajii. Tänään on keikkapäivää, kyllä. Valkeakoskelle lähdetään rokkaan. Kyllä. Joo, muistan silloin, kun mä tulin tähän Walter ry:n projektikoordinaattoriksi, niin sitten mä otin yhteyden heti Pirittaan tänne, ja sitten se sanoi, että hei, mulla on tämmönen huikea tyyppi, joka veti meillä tosi hyvän rap-työpaja. Ja sitten mä sanoin, että kuka se on, ja sitten sanoi vaan, että semmoinen haamu. Ja sitten mä muistan, kun mä menin heti, ei ollut varmaan Spotifyta vielä omassa kännykässä silloin, mutta kävin katsoa jotain sun biisejä, ja sitten oikeastaan täytyy heti soittaa kiepelle. Kyllä me aika nopeasti istuttiin jo alas. Niin siis, mä en muista mikä kuukausi se oli, mutta siis kesällä me nähtiin, ja silloin sä kerroit, että sä olit sun, eikö sä niinku vastannut jotenkin Tampereen joo. päädystä? Että Helsingissä oli joku tämmönen vähän vastaavanlainen. Joo, Track Factory. Se mä muistan, Shaka ja Aleksi paino siellä. Niillä taisi olla ihan se mikä sen nimi oli, nuorisokeskus Happi. Oliko se Helsingin joo. nuorisopalveluiden joo, niinku, se oli niinku, projekti? Joo, se oli yhteistyössä. Eli kaikki lähti Walter ry:n siitä Urbanit lapset ja nuoret -projektista. Eli se kattoi ikään kuin monia tällaisia syrjäytymisvaarassa olevia lasten ja nuorten after school activityista. Se oli niinku se katalysaattori sille, että me saatiin tämä homma toimia. Ja sitten mua pyydettiin ihan sattumalta monen mutkan kautta sitten hoitaan tätä Tamperetta. Niin, Tampereella varmaan ollut mitään vastaavanlaista, että yksittäisiä joo. räppityöpajoja tietääkseni on ollut enemmänkin, joo, mutta ei mitään sellaista viikoittaista. Ei. Joo, mä olin täällä Monarilla vetänyt aikaisemminkin niitä räppityöpajoja, niin kuin heti kun jätkä kysyi tuosta, niin olin sille messissä, kun tiesin myös, että Helsingissä oli toi vastaavanlainen, ja siellähän se oli toiminut aika hyvin. Joo, se oli ihan täynnä se Hapen työpaja, siellä taisi olla 25-30 per kerta. Ja mä muistan silloinkin, kun me mentiin sitten käymään siellä, niin sehän oli ihan täynnä porukkaa, mutta sitten toisaalta porukkaan tuli sinne toki vaan pelkästään äänittäänkin osa. Niin, mutta siellä oli semmoinen tietty yhteisöllisyys, mitä en ole nähnyt monessa paikassa. Ja sitähän me mietittiin, kun me tultiin tänne, että onko tämä mesta semmoinen, mihin nuoret haluaa tulla, koska me muuttiin sitä, että oltaisiko me ikinä itse tultu nuorisotilalle, niin. joka näyttää nuorisotilalta. Niin usein, ainakin mitä muistelen omia niin kuin teinivuosia, kun mä aloin itse tekemään räppiä, niin nuokkari, siellä oli vähän niin kuin kaksijakoinen suhtautuminen. Toisaalta niin kuin en mä halua nuokkari niin kuin työntekijöiden edessä hirveästi räpätä, eikä se ollut se niin kuin kuulein hengailmesta, mutta toisaalta se oli ainut mesta, joka mahdollisti tekemisen. Että mä ainakin itse
ensimmäiset biisit äänittänyt Joensuun nuorisotalolla ja neliraiturilla. Että omalla tavallaan silleen nuorisotalo on taas hyvin looginen meistä pitää, mutta mä muistan, kun me tuota mietittiin ja sitten vaan päädyttiin, että pakko vaan kokeilla sitä, se näkee, että miten se homma toimii. Se oli jotenkin tosi tärkeä meille se arvo, että pidetään se sellaisena, että se on oikeasti helposti lähestyttävä niillekin, jotka ei missään tapauksessa tulisi. Koska me haluttiin löytää ne nuoret, ketkä ei oikeasti tulisi mihinkään muuhun, ei tulisi teatterikerhoon tai mihinkään muuhun kerhotyyppiseen, vaan se olisi semmoinen olohuone, jossa sä saat työkaluja siihen, että sä voit saada sun elämää kerrottua vähän eri tavalla. Mm. Ja tavata ehkä niinku samalla tavalla ajattelevia tyyppejä. Tehän silleen koulumaailmassa ajatellaan, ei siellä välttämättä uskalla kovin moni sanoa, että hei meikä tekee räppiä. Tai ehkä nykyään enemmän, mutta et omalla tavallaan sitten kun sä tuut sellaiseen turvalliseen tilaan, missä sulla on vetäjät ja sitten sulla on samankaltaisia muita tyyppejä, niin sä tutustut myös. Se oli kans niinku yksi kela, että se tarjoaa sellaisen turvallisen tilan sille, että sä voit vapaasti kertoa, sanottaa sun niinku elämässä siellä. Olihan nuorisopalvelut täällä tosi iso apu, että ilman niiden panosta Tampereella sitä ei olisi ikinä saatu käyntiin. Joo, ei siis, se on varmaan totta. Että niillä resursseilla, mitä mulla oli, mä asuin silloin Nokialla at the time, ja mä muistan, kun me Piritan kanssa alettiin miettiin sitä, ja se oli itselle iso shokki, että ne lähti niin isosti heti mukaan. Ja se oli tosi hieno nähdä, koska se, että mä ajattelen, että sieltä olisi tullut paljon raskaampi niin kuin työ löytää yhteistyökumppani sille alun alkuja. Niin kuin teillä oli idea, mutta tarvitsitte resurssit ja puitteet. Se on juurikin näin. Se oli kevät 2015, kun Setumo Walter ry:stä soitteli mulle ja kysyi, että kiinnostaisiko meitä lähteä tekemään Tampereelle tämmöistä räppityöpajakokonaisuutta. Ja olin heti innoissani ajatuksesta ja me oltiinkin pohdittu meillä nuorisopalveluissa jotain hyvin samantyyppistä, mutta ei ollut vielä ollut rahkeita lähteä semmoista toteuttamaan. Ja tavattiin Setumon kanssa ja mulla oli heti sit mielessä meillä rappityöpajoja ohjannut Haamu. Sanoin tuolle Setumolle, että tässä on meille tyyppi, joka ehdottomasti olisi loistava vetää tätä toimintaa meillä täällä. Ja olin tosi iloinen siitä, että tämmöinen yhdistys ja tämmöinen hanke halusi tehdä meidän kanssa yhteistyötä ja koin, että meillä oli niin kuin monitoimitalolla semmoiset puitteet, mihinkä tämän tyyppinen toiminta niin kuin istui tosi hyvin. Ja jotenkin kaikki lähti sujuu hirmu nopeeta ja hirmu hyvällä sykkeellä ja yllättäen meille kävikin niin, että se oli lokakuuta 2015, kun tämä toiminta sitten meillä Rap Factorynä käynnistyi. Toiminnan alkaessa niin meillä oli vähän jännitys siitä, että tuleeko tänne ketään ja löytääkö tätä kukaan ja missä me tätä viestiä kerrotaan eteenpäin. Ja sen alun jälkeen niin huomattiinkin, että kyllä se sana alkoi kirja ja puskaradiot laulaa, että ja ei mennyt kauaakaan, kun sitten se alkoi semmoinen Rap Factory-yhteisö muodostua tuonne monitoimitalolle ja itse olin siitä kyllä todella iloinen, niin kuin varmasti kaikki muutkin, kenen kanssa tätä toimintaa lähdetty rakentamaan. Rap Factory on luonut ihan oman semmoisen kulttuurisen nuorisotyön ilmiön tänne Tampereelle ja jotenkin se on ollut mahtavaa nähdä ne nuoret, miten ne saa toisistaan voimaa, kun ne voi jakaa toisilleen sitä omaa tekemistä ja tehdä myös yhdessä niitä biisejä. Tässä on tehty vaikka minkälaisia projekteja. On ollut kiertueita ja staget on ollut pakkahuoneesta vastavirtaan ja sitten tähän monitoimitalon omaan stageen. Ja yksi projekti, mikä on niin kuin ollut tosi kiva, niin on se, että tämä on synnyttänyt myös tämmöisen radio-ohjelman rap-musiikin tiimoilta ja sitä me lähdettiin tekemään sitten Sospet-säätiön kanssa yhteistyössä ja Joe Moreni Raps on jo useamman vuoden ollut voimissaan ja on voimissaan edelleen. Ja toivottavasti omalta osaltaan se radio-ohjelma myös sitten paikallisesti ja toivottavasti vaikka valtakunnallisestikin tukee sitä räppikulttuuria, nostaa sitä eteenpäin ja nostaa niitä uusia tekijöitä esille. Me ollaan kyllä tosi onnellisia siitä, että meidän Rap Factory-toiminnan ohjaajiksi on löytynyt semmoiset superammattilaiset tuolta omalta musagenren puolelta, jotka myös haluaa sitä niin kuin omaa osaamistaan jakaa nuorille uusille tekijöille ja ei olisi voinut parempia ohjaajia tätä Rap Factory-toimintaa niin kuin
olla ohjaamassa, kun Haamu ja Ilkka ja Veikko ja Hannu on ollut. Mulla oli eka muistikuva tuli tästä Rap Factorista, oli nimenomaan Haamu Mikan kautta, että meillä oli joku Tre Funk Tree palaveri Metsossa. Se vähän venähti se meidän palaveri, oli juttua kesken, niin Haamu oli sillä, että nyt oikeasti täytyy mennä, että hänellä alkaa toi Rap Factory. Sitten kun mä kysyin, että milloin, niin sanoin, että 5 minuutin päästä. Niin sitten se lähti juoksemaan, sillä oli tavaraa mukana ja sillä muistan vaan, että sillä housut oli sillä puolitangossa, niin oikein kunnon 90-luvulla skeittarihopparilla. Jep. Se oli niin kuin eka muistikuva siitä. Ja sitten toinen oli se, että siitä ei kauan kestänyt, se pyysi minua tuuraamaan sinne. Mutta mulla sattui sitä, että mä tulin kipeäksi, niin sitten oliko tykopaatti tuli tuuraamaan minua siihen, että mä olisin ollut vierailija silloin. Joo, toi on itsellä, itse asiassa itsellä se eka muistikuva. Just, mä muistan koulussa, kun käytiin samaa koulua Mikan kanssa just siihen aikaan, niin silloin se puhui just nimenomaan, että Tyko on tulossa. Joo. Vierailla mä silloin just kyselin, että mikä Rap Factory ja vähän silloin jo haistelin, että mikä meininki, että kuulosti kivalta. Että se oli ensimmäinen kerta, kun itse kuuli tuommoisesta toiminnasta. Ehkä oli kuullut sitä Esan päädyssä sitä Track Factorista jossain, mutta ei ollut silloin kiinnittänyt sen kummemmin huomiota. Joo, totta. Mutta sitten siinä just tosiaan, siinä ei mennyt mielestäni kauaa, kun sitten se oli varmaan vikoja kertoja, kun sun piti olla tuuraamassa siellä, joo, missä Tyko oli. Se oli loppukevättä, joo. Niin, että siinä ei mennyt kauaa sitten, että toi Mika pyysi. Et sä et niinku ollut vetänyt yhtään sillä samalla tavalla kuin mitä siinä niinku aikaisemmin, vaan olet keksinyt täysin sen oman tyylin siihen. Se oli tosiaan. Pitäisikö se ottaa kolmonen? Joo, joo, toi sopii. Toi sopii, siis toi sopii pirun hyvin. Joo. Vedetään se. Vaikka tyyli pilli, niin rakenna sun skilli. Sun takapeina tai sit niinku takasettas pilli. Kun huomenna oisit käynyt jaksi, en voi saada suomi koronaa saada massi. Jävet jota Haamu ja Ile. Kaikkemme antaneet. Joo. Päästiin riehuun. Vähän on soijaa, niin pitää vaikka käymään pihalla. Äänikin vähän tollain. Joo. Mulla menee soundcheckissä, kun mä edin innostuu. Juu, kiitos. Eikö se ollut, että se se oli alusta asti, että siinä oli niinku kaksi vetäjää. Mun käsittääkseni edelleenkin on niinku yksi, joka opettaa tai kertoo sanottamisesta, niinku räpin kirjoittamisesta ja ohjaa sitä, ja sitten toinen, joka hoitaa sitä tuotantopuolta. Joo. Eikö se ollut se ihan alun perinkin se ajatus? Joo, se oli se alun perin se ajatus, että jos meillä on mahdollisuus tehdä niiden ohjaajien kanssa kokonainen kappale, eli ikään kuin siellä on yksi joka selvästi vastaa siitä sanotuspuolesta ja siitä, mitä me ehkä niin kuin sitten, mihin me ollaan keskityttykin varmaan vielä ehkä enemmän kuin siihen biittipuoleen, mutta nyt täällä, niin kuin mitä Tampereen päädyssä on ainakin tapahtunut, niin täällä on ollut selvä semmoinen niin kuin shifti myös siihen, että välillä on sitä biitintekoa ja täällä on onneksi ollut niin taitavia artisteja meillä ja vetäjiä, että ollaan saatu tosi hieno mahdollisuus opettaa erilaisia asioita siitä musiikin teosta. Täältä on tullut niinku artisteja, mä oon ainakin huomannut joitain niinku bändejä. Joo. Pompannut yksi jopa niinku samalle levyyhtiölle, missä mä itse olen. Mä ajattelin, että täältä tulee. Mutta niinku Track Factorista, Hassan Michael hyvänä esimerkkinä. Että kyllä itse näkee tämmöisessä toiminnassa tosi paljon arvoa. Sellaisia tyyppejä, jotka käy jonkin aikaa ja toiset pitempään. Ja että se antaa niille jotain ja näkee, että niin, okei, tyypit vieläkin jatkanut tätä hommaa, koska eihän tämän tarvitse olla sille, että kouluttaa nyt niin kuin ammattimaisia artisteja. Kyllä. Se voi olla myös sitä, mutta ennen kaikkea tärkein on, että tuodaan niin kuin tyyppejä yhteen ja annetaan niin kuin fasiliteetit sille, että voi niin kuin olla oma avoin itsensä siinä ja kyllä, sanottaa omia fiiliksiä. Kyllä just se, että on niitä vanhempia artisteja tai niitä kävijöitä, jotka selvästi ottaa niin kuin omakseen ne nuoremmat. Mm. Ja se on lunasta nähdä, että siellä on semmoinen ikään kuin, niin kuin kaveriporukka fiilis. Että kaikki otetaan messiin, kukaan ei istu siellä nurkassa, ellei vartavasten tahdo istua siellä nurkassa. Et jotenkin, ja täysin niin kuin vapaaehtoiset, että kenenkään kyllä ei ole pakko tulla sinne, että ne tulee ketkä haluaa. Eikö sitä juurikin, ja siinä on semmoinen tietty liikkuvuus, mikä on opittu tässä niin kuin käyttämään tätä tilaa. Mm. Et se ei ole semmoinen, että istutaan, että nyt kaikki istutte ja nyt olette kaikki hiljaa. Ja se on jotenkin, se on ollut tosi kiva tulla aina käymään. Ja itsekin pystyy niin kuin tulee vaan käymään ilman, että kaikki on ihan
niin kuin all over the place sen takia, että joku ulkopuolen ikään kuin tulee käymään. Että se ei niin kuin tunnu yhtään ulkopuoliselta, vaikka mäkään en hirveästi edes ehtinyt käymään edes silloin ensimmäisinä vuosina. Siellähän oli jotain vieraita, mä en tiedä käykö nykyään kuin paljon, mä en ollut niin kuin parin vuoteen toiminnassa niin kuin Tampereella mukana, mutta silloin ihan alkupuolellahan meillä kävi myös muutamia vieraita. Mä muistan, että tyypit, nuoret sai esittää jotain toiveita, että ne haluaisi. Tietty, me tultiin sieltä, niin kuin, jos joku olisi toivonut siikkiä, niin me oltaisiin tultu sieltä pikkasen niin kuin alaspäin. Mutta sanotaan sitten, niin kuin kuitenkin saatiin pari toivetta toteutettua. Mm. Siellä oli muistaakseni Are ainakin Jyväskylästä kertomassa, siis Are, joka on Rapi SM:itkin voittanut, niin kertomassa freestylaamisesta ja tietynlaisten niin kuin punchline-riimien kirjoittamisesta. Kaikkea tuollaisia niin kuin vieraitakin kävi muutaman kerran. Oh, ja niin kuin just se teema-ajatus siinä, että saadaan jotain spesifejä vieraita, jotain tiettyä juttua varten, mihin ollaan menossa. Se oli hieno, kun Tampereen kaupunki mahdollisti sen, että me saatiin mahdollisuus kutsua aina muutama jopa vähän isomman kaliberin artisti sitten joka syksy ja joka kevät. Se tuo sellaista, että vaikka te olette huikeita ohjaajia, niin se tuo sellaista, että joku tulee vähän ulkopuolelta ja vähän niin kuin vielä coolimpana kuin mitä ikään kuin siinä ryhmässä ollaan. Ja sitten vetäjästä kuitenkin niin kuin suurimmalla osalla nuorista mekään, siis todellakaan Ilen kanssa ei oltu mitään niin kuin supertähtiä. Joku oli saattanut kuulla biisin tai sitten viimeistään, sit, kun oli yhden kerran kuunnellut meidän selityksiä, niin käynyt katsoa Spotifysta, että se on ihan hyvä biisi. Mutta ei niin kuin tyypit tullut sen takia, että siellä on tiiäks, joku julkisartisti vetämässä. Kyllä. Niin se oli mun mielestä kans ihan virkistävää, että sit sinne tuli niitä vieraita. Ja vaikka oltaisikin oltu julkkiksia, niin se suhde normalisoituu siinä vaiheessa, kun ei ole että oikein on ihan ihminen vaan. Ihan normia ei. Niin. Se on ehkä just kaikista hienoin, että teistä tuli ihmisiä noille nuorille ja ne tajusivat, että mäkin voin tehdä tota. Mikä fiilis on eilisestä? Hyvä fiilis ja se oli hyvä kokemus lähteä ja hyvä niinku tommonen niinku mitä se nyt sanoo. Toimi hyvin se keikkasetti niinku paremmin kuin olette, että niinku ei osannut odottaa, että sit niin kova tuli. Homma toimii. Näillä mennään. Nyt mennään. No niin. Siellä on. Nyt pojat kaarivaus. Pitäis passakin. Liiankin hyvä. Viikko! Finaalin katolla multirivejä visko! Jos toisella on kartano, toiselle ei koti. Miks me ei opita omista virheistä? Miks ihmiset on toisia kohta ilkeitä? Vesalahti on rokattu ja oli ihan yllätti. Sillain erikoisella tavalla, mutta kiva, että oli porukkaa katsomassa. Joo, siis täytyy sanoa, että se oli parasta oli se, kun 2 minuuttia ennen kuin keikka alkoi, niin jengi vaan niinku valahti tänne. Et alusta ei ole näyttänyt olevan ketään, mutta yhtäkkiä vaan ne posasi jostain. Olisitko tehnyt mitään toisin, kun miettii näin jälkeenpäin? No, mä olisin voinut olla pitempään. Mä olisin voinut olla pikkasen pitempään. Mä en muista nyt, kuinka kauan tarkalleen ehdittiin olla, mutta mä lähdin vaihto-opiskelemaan jenkkeihin silloin. Niin mulla ja Ilellä jäi vähän niin kuin homma silleen puoliväliin kesken. Niin se oli oikeastaan ainut, mikä ei harmittaa, että sitä olisi voinut kehittää eteenpäin, mutta sitten mä satun olemaan samassa bändissä Hannu ja Veikon kanssa. Joo. Ja mä mietin, että no, nämä jätkät mä tunnen, mä voin luottaa, että nämä on hyviä tyyppejä. Mm. Mä voin suositella näitä, niin kuin jatkaa tätä hommaa. Ja ne osoittautui tosi hyväksi valinnaksi, koska ne on edelleenkin täällä. Se oli ehkä aina tälle, että olisi voinut kehittää tiettyjä juttuja, jos olisi saanut olla vähän pitempään. Mutta siinä aluksi, kun se oli itsellekin niin uusi juttu, niin siinä omalla tavallaan piti vaan kokeilla, mikä toimii ja mikä ei. Tuottaja Jontei, josta tulee tähtinen myllyttäjä. Ei vaan mitään. Joona tekee pelkkää hittiä. Tuu kattoo noin valot. Pakko sanoa siis, niin kuin Nokialla ihan järjettömät järjestelyt. Kiitos tästä. Järähuulin kautta, niin yritätkö sä ilmaista, niin kuin, että elämä on täynnä ilmaisua ja kaikki, mitä sä näet, on ilmaistua täynnä? Onko tämä niin kuin, tällainen uusi, niin kuin, sitäkin sä yrität kertoa tässä? Joo.
Joo. Se on. Intellektuellia porukkaa nää pojat. Kyllä nää niinku tietää, mistä nää puhuu. Ei sitä niinku Haluaisitko sä kertoa niinku näille ihmisille, että minkälainen musiikki on rap-musiikki? Se on semmoista lyyristä musiikkia, missä kuuluu rytmiä. Siinä kuuluu myös melodiaa. Jossain tapauksessa myös saattaa kuulla ääntä. Eli Joo. Tosi kiva hei. Kova rantaa, kova meno, kerrottuna sadalla, pelastanut ne koulun Suomen räppinä. Niin sitä astuu löysät pois, kun äänessä on chaini. Download toista kiehnettä, tällä nimi en oo kauhean hyvä, enkä keksi läpi. Mitä mun nyt pitäis tästä alkaa pistää läpi? Olo on pleset 3 keikan jälkeen ja tohon käydä heittää vielä nimmarit ja näin. Niin. Sitten jatketaan ensi kuussa parilla keikalla. Tesomalla ollaan hyvinvointikeskuksella ja sitten Hervannan kupolissa ollaan. Vain Rap Factory elämää. Ensimmäisen just nimenomaan onnistumisen tunteita, mitä koko hommasta lähti, oli just se, että se huomasi, että just toi kehittyminen rupesi tulemaan niin kuin tyypeillä sitä, että ne petras jatkuvasti sitä räppäystaitoja ja pysy biitissä paremmin. Mm. Tähän tyyliin, niin ja se oli vielä ilo huomata siinä myös se, että samat tyypit kävi viikosta toiseen. Mm. Että ne selkeästi nautti tuosta hommasta. Joo. Ja sehän oli niin kuin, alkuun oli hakemista, mutta mun mielestä se, niin kuin se koko konsepti, mitä meillä on ollut tässä, on aina ollut vähän semmoista muuttunut myös sen porukankin mukaan. Että se on vasta oikeastaan viimeisen puolentoista vuoden tai vuoden aikana ehkä hioutunut semmoiseksi, mitä se on nyt, että mikä on niin kuin, jatkossakin tullaan tekemään varmaan aika lailla tällainen samanlailla. Mm. Et se etti itsensä jonkin aikaa, mutta kuitenkin oli koko ajan ihan toimiva systeemi. Se oli tietenkin, että on tullut noita maahanmuuttajataustaisia nuoria mukaan. Tuli jo silloin aika nopeaa, taisi olla peräti silloin syksyllä jo. Olisiko se ollut 2016, tai ainakin silloin keväällä 2017 niin ainakin, puolella. Niin se niin elävöitti heti, koska kun tuli ihan toisesta, niin toisista lähtökohdista olevia tyyppejä, joilla oli ja kaikkia yhdisti kuitenkin rap-musiikin tekeminen. Niin oli. Ja mä muistan sen ekan kerran, kun ne oli mestoilla, niin sitten pystyi, että tehnyt räppiä, no saako kuulla, niin sitten se yksi tyyppi pistää niin siis semmoista ihan niin täyttä tulta ja sieltä, niin sitten siellä on kaikki on niin monttu auki, että oho, nyt on kovaa kampetta. Joo, ja vielä se, että ei ikinä ollut äänittänyt mitään. Niin, sekin. Toinen oli, että niin, kun pääsi äänittämään. Siis sen taas on itse asiassa ollut tosi hauskaa, että tosi moni on ollut ensimmäistä kertaa äänittämässä omaa ääntänsä. Varmaan niin kuin yli puolet helpostikin on niin äänittänyt ensimmäistä kertaa omaa ääntänsä täällä. Niin, niin tuossa just sitten, että nämä tyypit, jotka on ollut, oli just vielä ihan suvereenä just näistä maahanmuuttajista, pari tyyppiä sieltä. Niin kuin jo siinä vaiheessa tyylillisesti, niin oli hauska huomata sekin, että ei koskaan äänittänyt, mutta osaa jo nyt noin hyvin. Että on siis sitä niin kuin, on tehnyt tosi kauan selkeästi ilman, että on päässyt äänittämään mihinkään. Niinpä. Ja sitten se tosiaan niin kuin sanoit, että se, sit kun he tuli siihen ryhmään, niin se jollain tavalla nimenomaan herätti sitä meininkiä jollain tavalla aivan uudellakin tyylillä, että se vakiintunut työtapa sun muuta, mitä siinä oli, niin ei enää ollutkaan niin vakiintunut. Siihen tuli aivan uudenlaisia juttuja. Plus se ryhmä koko kasvoi yhtäkkiä niin oli melkein tuplalla. Niin oli. Ja sitten siinä samoissa sessioissa syntyi ensimmäinen niin oikein niin kunnon biisi, eli se astuineen. Jep, joka vieläkin on tosiaan keikkaohjelmistossa esimerkiksi näillä. Kyllä, ihan täysin. Ja se on hauska biisi, että se on periaatteessa se on niin monen tyypin käsittelyssä ollut esimerkiksi keikoilla. Aina on 20 tyyppiä ollut. 20 tyyppiä räpänyt. Se on joka kerta ollut niin kuin toimiva, että siis jokainen uusi tulija, jotka on ottanut, päättänyt niin kuin lähteä räppään siihen biisiin vaikka keikalla, niin ne on tehnyt sitä oman näköisensä ja jotenkin niin kuin ottanut sen kertsi haltuun ja kaikki. Se biisi on hauska, että se on ollut, se on niin kuin olemassa äänitettynä YouTubessa ja tällainkin niin kuin julkaistuna, mutta silti se on niin kuin melkein joka kaudella aivan uudenlainen, kun siihen tulee uudet tyypit. Ja se toimii myös perhana hyvin silloin. Yes, se on aina Rap Factory-biisi, vaikka siinä on tosiaan... Ei varmaan ole Rap Factory-keikkaa ollut, missä sitä ei olisi heitetty. Ei. Että se on niin semmoinen pommin varma. Mm.
Ja sitten ihmiset näyttää, niin aina uudet tulokkaat niin näyttää tykkäävän siitä ja ottavan sen omakseen. Mm. Yksi, mikä oli sitten, mikä muutti myös sitä dynamiikkaa, mikä on varsinkin nyt syksyllä 2018 ja keväällä 2019, mitä nyt mennään, niin on ollut tuo, että tuo niin kuin, naisten määrä on lisääntynyt aivan älyttömän paljon. Että meillä on niin kuin, naisvoittonen tämä. Tällä hetkellä on. Niin kuin, ajan henkeen kuuluu. Niin. Ja se on niin kuin, muuttanut sitä dynamiikkaa sillä tavalla, että olen huomannut sen, että yksi semmoinen, että ihmiset ehkä on kiinnittää enemmän huomiota siihen lyriikkaan ja niihin riimeihin. Kun taas aiemmin se meni vähän semmoisella poikavoittoisella niin. innolla sitten. Ei siinäkään mitään pahaa ole tietenkään. Niin kuin, se toimii ihan yhtä lailla, mutta tämä on niin kuin, muuttanut, että esimerkiksi tämä, mikä tehtiin nyt tasa-arvon päivänä, se Minna Kant-biisi, niin se on ollut sillä hyvä esimerkki siitä, että miten niin kuin, josta tuli niin kuin, naiset teki itse sen biisin. Mm. Niin kuin, ja se on ehkä niin kuin, oma suosikki näistä niin kuin, tekstillisesti. On, ja siis no on, se on hyvä. Mm. Se on tosi hyvä. En oo ollut täällä, ei sori. En mä kyllä ala tästä vetää mitä sori on. Eikä tähän joku päivä tottu. Käskikää nyt joku mun jo mistä jätä hatun sitä sattu. Ettei aina löydä. Mikäs se biisi järjestys nyt oli? Se on löysät pois askuineet. Mielin tyhjäks mä vaadin hintaa. Mut jos leveleille haluu, tää ei raavi edes pitaa. Vuosien varrella. Se oli iso muutos se kun tämä, nämä kerrat yhdistettiin, eli niin kuin joka viikoittaisesta kerrasta siirryttiin tähän joo. joka toiseen viikkoon, että pidetään, ei pidetäkään kerran viikossa tiistaina, vaan pidetään joka toinen viikko tiistaina ja keskiviikkona heti peräkkäiset päivät. Se avasi heti sen, että mun mielestä meilläkin tuli se, niin kuin, että miten me lähestyttiin tätä, mitä me tehdään nuorten kanssa, avasi heti sen, että me ollaan esimerkiksi tehty paljon enemmän valmiita biisejä sen jälkeen, kun tämä tapahtui. Eli se, me päästiin sillain, että jos me aloitettiin tiistaina jonkun biisin tekeminen, kirjoittaminen tai biitin tekeminen, meillä oli heti mahdollisuus tuoreena mennä seuraavana päivänä tai seuraavana päivänä tulee äänittää se, demottaa mitä tahansa. Eli se palveli huomattavasti enemmän sitä biisin tekemistä kuin se, että me kirjoitellaan vaan joka viikko jotain, koska siinä on kuitenkin aina oli se viikon tauko siinä. Ei välttämättä kaikki päässyt, viikon päästä tuli jo uusia, niin sitten se jollain tavalla aina vähän häiritti sit sitä niin valmiin biisin tekemistä. Ja se oli hyvä, se on myös ollut hyvä tässä, että porukan koko on vaihdellut. Eli niin kuin esimerkiksi silloin, kun on ollut vähän vähemmän, niin on pystynyt tekemään tämmöistä hyvinkin niin kuin tarkkaa ja niin kuin just kolmen ihmisen kesken esimerkiksi jakaa roolit tosi niin kuin tarkkaan. Ja sitten, et koska sitten kun meillä esimerkiksi ryhmäkoko on välillä isompi, ollaan myös silloinkin pystytty tekemään, että siis osa porukkaa on tehnyt tätä biisiä ja osa tätä. Niin on joo. Että sitten jos on tullut esimerkiksi kesken kaiken, mutta myös se, että mikä tässä on, että vaikka ryhmäkoko on heitellyt, niin mun mielestä yksi hieno idea, mikä tuli tässä, niin kuin, mitä nyt mun mielestä varmaan jatkuu edelleenkin, mutta se mikä on nyt ollut about sen vuoden ajan, tai viime syksystä lähtien, on se Löysät pois -biisi. Totta. Missä tosiaan, niin kuin, mihin on nyt äänittänyt varmaan joku 25 nuorta. Eli ideana juurikin se, että aina uusi tähän työpajaan tuleva tekee siihen tekstin ja äänittää sen. Mikä sitten myös, siinä pääsee heti kuulemaan sitten myös tämän nuoren jollakin tavalla siis jonkinnäköiset taidot ja äänenkäytön ja tason, että missä mennään. Ja myös samalla ottaa niin kuin myös häneltä ehkä paineet pois siinä mielessä, niin, että löysät pois saman tien. Että siinä on mikki, ei se ole sen kummosempaa, että siihen kun äänität, se on, jos se on ensimmäinen kerta, niin se on mennyt saman tien sitten ja nopeasti, ekana päivänä mahdollisesti. Ja se on sitten puolustavasti helpompi aloittaa ja jatkaa sitä uusia biisejä. Toinen tietenkin, että meillä ei ole pelkästään keskittynyt tämä Rap Factory-ohjaus niin kuin musan tekoon, vaan sen esittämisen. Niin, on ollut tosi paljon keikkoja. Missä on sitten huomattu myös niin kuin erilaisia niin kuin ongelmakohtia niissä, mutta myös sen, että ketkä, on, niin kuin, ketkä haluaa tulla kokeilemaan, että miltä se tuntuu, koska tosi iso osa niin ei ollut koskaan ollut lavalla.
Mm. Meillä on ollut nyt varmaan niin kuin 10 keikkaa yhteensä näiden vuosien aikana ainakin. Niin ainakin, varmaan vähintään se 10. Joo. Joo. Niin se aina sitten, sitten saattaa olla, että vatsatauti on iskenyt tänään. Ja, mutta se on, niin kuin, odotettavissa, että sitten se vaan jännittää niin paljon, että varpusparvi vatsassa haluaa ulos. Se on totta. Ja, mutta siinä on ollut se niin kuin, mahtava puoli. Tosiaan ne, ensinnäkin ne tyypit, jotka on eka kertaa heittänyt, joilla on ollut oikeasti todella pahoja semmoisia, niin että ne ei niin kuin, uskalla olla. Niin kuin, että se lavalla olo on jo niin kuin, ajatuksena hirvittävä, niin ne on ylittänyt itsensä siinä. Niitä on niin kuin, useampi tyyppi ollut. Ja sitten myös se, että kuka on motivoitunut niin kuin, tulemaan sinne. Nyt se vastavirran keikka silloin pari-kolme viikkoa sitten, niin siinä oli ehkä niin kuin kompaktein Rap Factory-setti ja porukka koskaan. Aiemminkin on ollut hyviä, on. Mutta nyt oli sillä, että 6 tyyppiä, jotka kaikki on niin kuin valmiina. Niin kaikki halusi, nimenomaan se ei ollut siis ehkä, se on, jos vertaa sitä keikkaa aikaisempiin keikkoihin, niin aikaisemmat keikat, mitkä on tosiaan ollut hyviä, niin sinne ehkä on tullut muutama nuori vähän sillain kattoo ja kokeilee ja tiedätkö, niin kuin, että ei ole välttämättä hirveästi innostanut, mutta nyt kun kaikki menee, niin mennään. Mutta nyt tämän niin kuin kevään aikana, kun lyötiin just nimenomaan sitovat ilmoittautumiset heti alkuun, ja just se, että katsottiin, ketä oikeasti kiinnostaa nyt lähteä heittämään tänne, niin se aika hyvin poikesi just sen nimenomaan sen, semmoisen ryhmädynamiikan tuohon, että kaikki, oli, jotka oli siellä, oli innostuneita ja kiinnostuneita ja valmiita. Ja sen näki siinä keikassa, että se oli todella tiivis paketti, niin kuin sanot. Ja myös tämäkin on mielestäni hienoa, mikä erottaa tämän sinänsä tämmöisestä harrastustoiminnasta ja että tehdään vähän musaa. On just nämä itsensä voittamishetket ja tilanteet, että kun tulee niin paljon nuoria eri taustoista ja on erilaisia, eri lailla sosiaalisesti lahjakkaita ja valmiita ihmisiä, niin sitten kuitenkin... Tai vastapuoleen, että on, niin, ovat tosi varautuneet. On todella, niin, niin sitten huomannut just nimenomaan huomaa sen tuolla, että uskaltaa äänittää, uskaltaa esittää niitä äänityksiä joillekin niin kuin muille nuorille. Uskaltaa tulla ryhmään ja porukkaan ja uskaltaa kirjoittaa samassa tilanteessa ja olla äänessä, mitä ei välttämättä muuten ehkä olisi aikaisemmin tehnyt. Plus sitten se, että vielä isompi kynnys, että jossain pakkahuoneen lavalla esimerkiksi tai vastaviitaklubin lavalla, mihin on päässyt, niin voittaa itsensä, niin se on erityinen kokemus niin kuin myös itselle tässä, että niin se on. Pääsee näkemään tämmöisiä tarinoita. Ja myös se on niin kuin erittäin niin kuin tämän työn kannalta tosi hienoa huomata, että se on tosi tärkeää, että nuoret pääsee tekemään. Että ettei se ole vain pelkkää puuhastelua, mikä sekin on tärkeää totta kai, että pääsee kirjoittelemaan sun muuta, mutta siinä, että siinä on ihan selkeitä tämmöisiä kasvutarinoita. Tänä esiintyy kanssa meidän lisäksi myös Kube. Kubella lukee tässä artisti. Me ollaan vielä siinä vaiheessa, että me lukee staff. Pitää vielä kirjaa tänne näin. Mutta tietty itsevarmuushan siinä täytyy olla. Ja se on ollut niiden kohdalla hyvä huomata vielä, että esimerkiksi Järre ja Koskelaji, että ne on livenä tosi hyviä. Se on aivan niinku siis, se on niinku viihdyttävä, vaikka siinä olisi äänet pois, niin sitä on kiva katsoa, kun ne heille liikkuu. Jos teet töitä, kaiken varmasti saan, ja kyllä saan! Ei tässä niin kuin aleta tekemään siitä ihmisestä samanlaista kuin minä olen tai sinä olet, vaan nimenomaan se, että mikä se on se hänen tarinansa, mikä se on se hänen vahvuutensa, niin ruokkia enemmän sitä. Että se on vähän niin kuin, ja sitten jos hän on valmis lähtemään siihen, niin se on niin kuin, me koen, että meidän tehtävä on vähän siinä näin niin kuin vertauskuvallisesti oven suussa vähän tönästä, antaa palaa. Ja sitten kun katsoo, mikä toin, vaikka esimerkiksi MDB-yhtye ei ole syntynyt tässä Rap Factorilla, mutta näkee, että ne on, niin kuin, ne on saanut levytyssopimuksen ja niiden musa on ainutlaatuista tässä maassa. Siis on. Niin kuin tunnistettava jo nyt. On. Ja sitten Tähtinen on innostunut masteroinnista. Järrä ja Koskela tekee omaa juttua. Ja jos miettii Järrää, se voitti tämän riimikirjoituskilpailun, niin. Minkä... Oliko nyt monitoimitalon järjestämä, jonka kautta sitten pääsi tekemään biisiä silloin. Ja se on jatkaan kasvanut, se oli semmoinen 150 senttinen, nyt se on niin. Kohta 180 senttinen tässä välissä. 14-16 ikävuoteen, vai mitä hänen kohdallaan meni. Että toi just se on huomannut, että tosi paljon niin kuin,
että kun nuoret on päässyt tekemään toistensa, toisten nuorten kanssa ja ehkä löytää niitä klikkauksia, klikkejä sieltä niin kuin toisistaan, että on jonkun samahenkisen, jonka kanssa tehnyt tämän Rap Factoryn ulkopuolella. Se huomaa, että se on niin kuin just Järrä ja Koskelan kohdalla esimerkiksi, niin se on poikinut aika paljon musaa kuitenkin myös tämän ulkopuolella. Niin on. Ja sitten he on saaneet elämäänsä paljon sisältöä musiikin kautta myöskin. Siis mun kirjoittaminen alkoi sillä, että mä olin yläasteella ja tuli paljon asioita, mitkä niin kuin ahdisti. Ja sitten mä olin aina huono puhua, niin mun tapa oli, että mä kirjoitin niitä. Mä tein vähän niin kuin päiväkirjaa, mutta sitten yhtäkkiä mä huomasin, että rupesi tulla niin kuin loppusointua sinne. Ja sitten siitä kautta se eteni sitten räpiksi. Ja mä en kertonut sitten kellekään, että sitten vasta lukion ekalla mä ensimmäisen kerran uskasin räpätä ääneen. Se alkoi silleen. Jees, no niin. No meikällä voitin sellaisen sanotuskilpailun, jonka mun mutsi linkkasi mulle Facebookissa. Sitten mä olin vaan silleen, että no vois. Sitten mä jossain bussimatkalla kirjoitin vartissa siihen jonkun värssyn ja sitten raadissa ollut Hanni Baala otti sen sieltä niin kuin esille ja oli sitten sanonut, että tää se on. Sitten mä voitin sen. Sitten tehtiin biisi. Sen biisin nimeksi tuli Meidän huudit. Sitten mä en oikeastaan missään vaiheessa itse ollut edes tyytyväinen siihen biisiin. Mä halusin koko ajan, se nälkä vaan kasvo, mä halusin olla parempi. Ja kun koko ajan oli ollut takaraivossa ihan siinä sitä cheekki-kuunteluajoista lähtien, että voisi niinku, tai haluaisi olla, mutta ei ole vaan ollut niitä aineksia. Sitten Kuusimäki ja Hannibal tarjosi ne ainekset, mistä mä rupesin sitten rakentaa. Ja siitä se sitten lähti kivi vierimään. Ja tuo on silleen hauskaa, että kun mä vietin välivuotta, niin me nähtiin ekan kerran tuolla Rap Factorissa tuolla monitoimitalolla. Kyllä. Niin mä olin nähnyt, ennen kuin mä tapasin Järra, niin mä olin nähnyt tämän Meidän huudit-biisin etukäteen YouTubessa. Ja sitten kun mä menin sinne, mä en tiennyt, että Järra oli siellä, niin se oli sellainen hauska kohta, että mä tiesin Järra, mutta Järra ei tiennyt mua. Kyllä. Ja sitten siinä alkoi heti semmonen, siinä oli back to back -biisi ja sitten Jussi oli siellä vaan ihan tiäksää niinku. Mä olin silleen, mä tiedän, että sä oot tullut Juhannuskylän koulussa, me voidaan kirjoittaa siitä. Jääpä oli tosi hukassa, oli vaan, hei oot sä mun mielestä, alright. Sit mentiin ja tehtiin värssyt siihen. Ja muistat sä miten se menee? Meillä viiden vuoden ikäero. Me eletään elämää niinku osat kuvaa pitkään veto. Eli räpää veri yhdistää, kun loppusoinnulla lain niin se rytmittää. Eikä pystyt jäämättä saamaan. Rap Factorin kautta. Eka keikka oli Aalman opistolla. Se oli joku maatalousopisto tai joku vastaava. Silloin kun käveli sinne, niin oli silleen, täällä ei sale ole ketään, koska se oli niin maatis. Kuitenkin niin käytiin heittämään siellä keikka, siellä oli hip-hop-tanssijoita kanssa ja ne jäi sitten kattoo meidän keikkaa ja sitten työntekijät kattoo meidän keikkaa. Neljä niistä jäi kattoo meidän keikkaa. Mutta vedettiin siinä keikkaa ja sitten meikä oli siellä vaan silloin, että okei, joo, ihan kova kaveri, joo. Et, katsotaan. Ja se oli... Mun mielestä, mitä mä muistan parhaiten oli se, että kun me juteltiin Järrän kanssa, tai ylipäätään porukalla juteltiin Päkkärillä, niin mä kuuntelin Järrän puhet silleen, anteeksi, kuin nuori toi on. Selittää mulle politiikasta asioita, mitä mä en ymmärrä niin kuin mitenkään. Mä olin silleen, okei, tää on oikeasti fiksu kaveri. Hei, sit kun opettajat katsoo tätä, niin mä osaan olla halutessani fiksu. Mutta oikeasti, siis... mä en voi uskoa niitä juttuja, mitä Järrä on kertonut mulle, että se on ongelmissa koulussa. Et mä en voi uskoa, koska mä en näe ollenkaan sitä puolta. Siis kun meikä osaa kertoa mielipiteensä. Ja mä kerron sen siis kans. Joka kerta. Ehkä Järralla puuttuu pieni sellainen tilanne tai... Mut se tulee jäämyötä. Ei kyllä mulla tilanne tai mä osaan vaan provota. Okay. Mä osaan provota hyvin. Mut joo. Huomasin, että Järralla oli ihan hullusti drivea. Ja silleen, tehdään tää. Kyllä. Ja sit mä olin taas silleen kvää, että... Chop, niinku täydellisyyttä. Ei noin paljon noita ideoita, niinku otan chillistä ja mietitään, toi sopii tonne, toi tonne. Kyllä. Siinä näkyy vähän meidän vastakohdat, että toinen niinku vaan ihan urakalla heittelee ideoita, toinen on vähän semmonen filtteri. Niinku sitten kun Rap Factory kiertuessa ja alkuunsa, kuulin itse asiassa Seemiltä siitä, että tämmönen on olemassa, oli vaan, että what the fuck, että nyt on siisti homma. Sit toi kertoo mulle, mä olisin, what the fuck. Joo, ja sit oli yhdessä vaan, että what the fuck. Mutta ei mitään, siinä sitten alkoi Factory kiertue, me oltiin heti alusta asti sillä, että lähdetään kaksi. Ja se oli siinä vaiheessa vielä Järrä X, Koskela J. Oltiin kahtena soolo-artistina. Meillä oli tosi tärkeää, että se ei ole Järrä ja Koskela J, vaan se on Järrä X, Koskela J. Mutta siis, mut sen kiertojen jälkeen, mitä me puhuttiin ihmisten kanssa, ja sitten itsekin tajuttiin, että se on Järrä ja Koskela J. Niin, koska tästä tuli bändi sen jälkeen. Yksi yhteinen muisto. No. Meikällä tulee ihan ensimmäisenä mieleen Jatkiksen keikan jälkeen, kun jengi tulee ekaa kertaa ikinä ottaa meidän kanssa kuvia.
Ja sitten me katsotaan vaan toisiamme sillä että shit. Ja posket ihan punaisen ollaan vaan. All right. Se oli kyllä hyvä hetki. Se oli ja ehkä silleen, että ei tullut se tuntui hyvältä. Ei tullut kommentteja hyvä sä, vaan tuli kommentteja hyvä te. Niin. Niin se oli kyllä. Et se tuntuu aina hyvältä, kun tulee positiivista palautetta. Ja negatiivinenkin palaute on aina tarpeen, kunhan se on rakentava. Ilman R-Factoria, niin tää ei välttämättä olisi ikinä lähtenyt tälle tielle. Jos mä olisin tiennyt silloin yläasteella, että tommonen on, niin ihan varmasti olisin mennyt ja ihan varmasti olisin ehkä uskaltanut tulla ulos sieltä kuoristaan aikaisemmin. Ja sit kun meiltä tosi usein kysytään, että minkä ikäisiä te ootte, kun me sanotaan, että 5 vuoden ikäero, niin no, jengi ihmettelee sitä tosi paljon, mutta se on toiminta, mikä yhdistää eri ikäisiä ihmisiä ja ei paljon meidän on haittaa. Pikku veli, pikku broidi. Samat sanat. Mä opetan tätä jäbää välillä. Mä opetan järää käyttäytyä, jos opettaa mua noissa aikuista asioissa. Näin me tehdään. Kiitos. Hei, meillä alkaa toi kiiki tossa, niin pitää lähteä. Hei. Nähdään. Ai. Itse ilmaisu, se on niin älyttömän vahva voima nimenomaan se itsetunnon kannalta. Ja sitten siitä, että sitten pakosta, kun sä laitat sitä musiikkia ulos, niin se on niin kuin avoin kritiikille, niin hyvälle kuin huonolle tai semmoiselle ankealle neutraalille. Niin sitten se myös sitä itsetunnolle tekee sen, että kun sulla on se. Ja sitten se on, että okei, no tätä ei niin kuin ihan täysin haukuttu lyttyyn. Niin. Ehkä voisi tehdä toisenkin. Niin se huomaa myös sen, että miten se niin kuin ruokkii sitä itsetuntoa hyvällä tavalla. Ja vierailevilta pitäjiltä on saatu paljon. Ketäs meillä on? Meillä on Hassan Maikkali. Hassan Maikkali, jolta tuli tosi hyviä aiheen keksimismetodeja. Taskumatti on tietenkin ollut useita kertoja. R-syke on ollut. R-syke. Sitten on Bala on ollut äänittämässä. Bala on ollut. Mattilan Tenho oli niin kuin masteroinnista ja miksaamisesta. Ja Haamu. No Mika on ollut, niin. Totta kai. Joo. Ja tämä Slusher oli biittipuolella silloin. Niin kanssa. Oli joo, kyllä joo. Että on ollut kyllä ihan hyvin vierailijoita. Sitten on totta kai tämä musiikkivideopuoli. Meillä on ollut paljon musiikkivideon tekijöitä. Se on ollut pitkältä monitoimitalon kautta. Ja onkin itse asiassa täysin, mutta siinäkin on ehtinyt useamman henkilön kanssa tekemään sitten nämä nuoret. Ja 2 musiikkivideoa on kuvattu. Toista ei ole vielä julkaistu. Totta. Niin. Mutta joo. Ei se sillä lailla, se eka kerta, kun me istuttiin tuossa Koskipuistossa, mikä se on se kahvila siinä niin Setumon kanssa, kun se näytti sen Track Factory-pätkän, missä oli just tuo DJ, tuo Logoutti ja sitten Shaka ja sitten Hassan Maikkal, joka on siinä vielä ihan semmoinen pikkuinen teinipoika. Joo, joka oli just, se oli varmaan niitä alkuvuosia varmaan tai alkukertoa, kun hän oli 5 vuotta sitten, 6 vuotta sitten. Niin oli sillä että okei, että tämmöinen, itse miettii vaan, että onpa hyvin tehty esittelyvideo, mutta ei se antanut niin sinänsä mitään siitä. Sitä, kyllä se oli vähän tyhjiinsä, vaikka siis Mika ja Ile jätti hyvän legasyn tähän, niin se, että, ja vaikka Mikankin pohjusti ja tosiaan Setunkikkaa käytiin tästä, niin, ja niin kuin tässä alussa puhuttiin, kyllä se oli silti aika tyhjät saappaat, mihin astui, että semmoinen, että tai niin kuin, ei mitenkään Mikan tai Ilen kohdalta, että isoihin saappaisiinhan tässä tultiin, mutta oli aika tyhjä paperi, mihin lähteä kirjoittamaan, että piirteleen. Että se just nimenomaan tuon nuoriso-ohjaus, tai vaikka ei me nuoriso-ohjaajia olla, niin jollain tavalla kuitenkin se ison ryhmän kanssa toimiminen, niin se, kyllä se jännitti itseä alkuun, mutta se on huomannut tässä vuosien vuonna, että on aika omalla painollaan ruvennut menemään. Ja tässäkin on, me ollaan tehty niitä vierailevia käyntejä myöskin noihin eri kouluihin, eri nuokkareihin. Niin huomannut, että tämä konsepti kuitenkin kantaa sillain, niin kuin tässä on selkeä konsepti, joka siis pystyy viemään muuallekin kuin pelkästään täällä. Täällä se on helpoin. Täällä se on totta kai helpoin, kun on vakipaikka. Mutta se, että ihmiset tulee varta vasten. Kyllä. Mutta se, että tässä on paljon hienoja juttuja. Sanotaan, että siis mikä on ollut niin kuin isoimmillaan keskiarvo, ehkä jotain 10 ihmistä. Silloin se pysyi vielä hyvin kasassa. Juuri ja juuri, joo. Mutta siinä oli kanssa just se, että niin kuin aikaisemmin tuli mainittu se, että mitä vähemmän
tai kun oli esimerkiksi, että mikä on hyvä, että toisaalta se ryhmäkoko myös vaihtelee välillä, on, että välillä sitten päästään niin kuin syvemmin käsittelemään joidenkin kanssa sitä niin kuin valittua aihetta ja päästä tekemään ehkä vähän tarkemmista biisejä. Kymmenenkin ihmistä, että jos ajattelet, että 2,5 tunnissa pitäisi tehdä 10 ihmisen lyriikat tai 10 ihmistä kirjoittaa, se onnistuu kyllä, mutta se, että tehdä biitti siihen ja äänittää, siitä, se on oikeasti se on iso. Se on ihme, jos sen se on ihme. Ja sitten se ei siinäkään sinänsä, että jos sen tekisi useammalla kerralla, mikä siinä, mutta siinä on vaan just aina tämä ongelma, että sitten kun viikot vaihtuu, niin sitten tämä 10 ihmistä ei välttämättä enää ole 10 ihmistä, vaan se on 5 ihmistä, koska kaikki ei aina pääse mukaan. Et siinä mielessä tämä, että kun ideana tehdä täällä myöskin, on tehdä biisejä, niin se on mun mielestä, se toimii hyvin se, että tekee, yrittää te tehdä 2 päivän sisään. Totta. Ne kappaleet, just se, että se ei pääse myöskään sitten se aika siihen väliin. Ja nyt tämä ryhmäkoko on, mikä nykyään on aika täydellinen. Niin on. Ei missään nimessä siis, että eikö saisi tulla lisää porukkaa totta hemmetissä ja näin, mutta siis näillä tuntimäärillä, mitä nyt pyöritellään tässä, niin tämä on tosi hyvä, mitä nyt esimerkiksi. Ja kyllähän se itsekin miettii 5 tuntia, niin jos me mentäisiin vaikka tekemään biisiä ja meillä olisi 5 tuntia aika, niin kyllä meillä olisi demo valmiina. Se olisi. Ihan saletti. Totta. Se on hyvä. Ja hyvä demo. Ja. Morjesta. Saatiin just tietää, että ollaan sitten ensi kuussa Hervood-festeillä, missä muun muassa Ketto Masa oli viime vuonna vaikuttamassa. Selvityä koita, metalliteetilla häviä tai voita. Voita halutessa, koita selviätkö soita. Äske, miten sun piitä tehdä asiasi? Vaalit sen ja pyöritään sun oma paikkakasias. Jätkä tänne joku mun jo pitää jätä hattu, mitä sattuu. Ettei aina löydä valkoon. Äske, niin kauan kun se on näin. Tois ettei siitä saa, mitä toi silloin lisä vaan. Mutta kun kriittinen kirjoittaa käteni siis. Tämä meni helvetin hyvin. Tämä meni hyvin. Tämä on mukava yleisö. Kyllä. Tämä on kiviä kaikille. Ja sitten seuraava kiviä. Kiviä. No niin. Kiviä tänne. Kova. Erittäin. Mikä tuosta Rap Factorista mun mielestä tekee spessumpaa kuin vaikkapa mä oon käynyt koulussa vetää rappityöpajoja paljon edelleenkin käyn. Niin se, että tää oli kuitenkin koulu ulkopuolella, vaikkakin nuorisotalolla, niin tämä on silti paikka, mihin tyypit tulee vapaaehtoisesti, eikä silleen, että niitä on nyt pakko tulla haamun äidinkielen räppitunnille, sekin on tosi hienoa, mutta tila on erilainen ja se, että täällä kuitenkin saa olla pikkasen vapaammin kuin koulussa. Ja koulussa kuitenkin lähtökohtaisesti kaikilla on jonkinlainen rooli päällä ja täytyy esittää tietynlaista tyyppiä, niin kuin riippuen millaisessa porukassa pyörit, mutta siellä on aina sellainen pieni, pikkasen isompi sosiaalinen paine. Se on ja juurikin näin. Täällä kun ei sitä ole, niin täällä tyypit uskaltaa myös rohkeammin niin kuin sanottaa sitä. Ja sitä voi itsekin vielä niin kuin kannustaa, että hei, täällä ei tarvitse olla mikään rooli päällä. Täällä vaan niin kuin oot oma itsesi ja kerrot mitä haluat ja saat sanottaa mitä sanotat ja voit kiroillakin jos haluat. Se on niin kuin sun tapa puhua täällä ja mä oon täällä vaan niin kuin ohjaamassa tätä. Joo, se oli ehkä hienoin niin kuin asia, mitä saavutettiin tässä koko projektissa ylipäänsä, että Rap Factorista tuli paikka nuorille, joka antoi niille platformin keksiä itsensä uudestaan. Eikö just toi. Ja voi niinku määritellä vähän niinku itsensä ja oman roolinsa, niinku aidon roolinsa, oman itsensä uudestaan. Kyllä, koska mekin ollaan tehty yhteisiä projekteja sitten jälkeen, missä me ollaan menty vaikka kouluympäristöön, missä meillä menee hirveästi aikaa siihen, että me luodaan tila, jossa kuka tahansa voi olla juuri niin kuin itsensä. Ei tarvitse esittää mitään, ei tarvitse olla. Ja toki täälläkin on roolit ihan samalla kuin missä tahansa muualla loppujen lopuksi, mutta sitten se diversiteetti siinä, että kuinka tuli erilaisia ohjaajia ja me ei kukaan muu oikeastaan tehnytkään mitään, vaan te taitavasti saitte nuoret uskoon siihen, että ne voi olla just niin kuin ne on. Ja se, että se ei ole se tila, se ei ole se projektin niin kuin selostus,
vaan se on se, miten te sanotatte ja niin kuin jotenkin kohtelette nuoria. Mun mielestä siitä niin kuin, muuten me ei otettu mitään tiukkaa sellaista opettajalinjaa, mutta siinä, että se oli lähtökohta, että kellekään ei naurettu. Koska siinä vaiheessa, jos joku nauraa vaikka, että ei itse toi sanoa tyhmästi, miten kukaan uskaltaa niin kuin sanoa mitään, keksiä mitään uusia ideoita. Et se on niin kuin ainut, mistä mä itse ainakin niin kuin pidin ja edelleenkin pidän kiinni, että kukaan ei naura toisille, koska siinä vaiheessa kaikki luovuus niin kuin menee nolliin. Kun sä rupeat miettimään, että voinko mä sanoa tolleen, entäs tolleen, mitähän noi miettii. Niin mä huomasin, että sen niin kuin tyypit kyllä sai tosi nopeasti niin kuin kiinni, eikä sitä tarvinnut edes hirveästi sanoa, että hei, älä naura, vaan että kyllä jengi hiffasi, että okei, täällä niin kuin tosiaan kaikki voi sanoa ihan mitä haluaa rohkeasti. Ja siitä mun mielestä niin kuin tuli se Rap Factory-henki, että sillä tavalla se oli turvallinen tila, että siellä sai niin kuin sanoa aina niin kuin tyhmiäkin juttuja. Mm. Joo, ei, niin kuin, ei ikinä tullut ainakaan itselle sellaista fiilistä, että kukaan olisi miettinyt kahta kertaa ikään kuin sitä, että tuonko itseni esille. Ja niin kuin puhuttiin tuossa aikaisemmin, että tosi vaikeitakin asioita nuoret käy läpi. Ja tämä oli semmoinen paikka, missä ne sai niin kuin justiin sen platformin, sai sen turvallisuuden ja saa sitä koko aika. Että nyt niin kuin mitä on jätkien kanssa jutellut tuossa, niin just se hyppy sinne esiintymiseen. Yep. Se on ollut ehkä se isoin niin kuin Rap Factoryn askel eteenpäin, mitä Hannu ja Veikko on saanut aikaan. Että, todellakin. Että se esiintymisen pelon hoittaminen, ihan se että niin kuin jätkät ja niin kuin nuoret ylipäänsä, ne sanoo, että mua pelottaa ihan sairaasti mennä ihan luokankin eteen esittää, niin kuin, että mulla on tämä niin kuin Ecuador-maana, että mä tässä näin, niin kuin, että tässä on väkilukuja. Niin sitten, että sä tuut, meet tuonne niin kuin stagelle ja sitten sä sanot, että hei, että tässä mä oon. Niin ja kerrot sun oman tarinan, niin kuin oot periaatteessa täysin alasti siinä lavalla silleen, että sä kerrot oman tarinas muitten edessä. Itse sanotettu teksti, se on vielä niin kuin paljon kuumottavampi ajatus kuin vaikka Ecuadorin väkiluun kertominen luokan edessä. Kyllä. Vaikka se kuumottaa itse mua varmaan edelleenkin enemmän se kouluesitelmän pitäminen, mutta silleen. Oh. Ja toi mun mielestä siistiä, että Hannu ja Veikko jatkoi tuohon, että ne menee vetää keikkaa, koska Hannu on vielä niin kuin mua kuitenkin niin kuin varmaan 10 kertaa kokeneempi esiintyjä ja silleen, että ei olisi paljon parempaa niin kuin Suomi-rapissa silleen live-esiintyjä oppia saada yhtä vetämättä niin kuin kotiin päin, mutta Hane on niin kuin mulle. Mm. Jos mä olisin ollut junnuna jossain Rap Factoryssä, niin Hannu olisi voinut olla opettamassa mua. Et silleen, että mä oon keikkaillut hänen kanssaan ja on oppinut siinä, että siinä mielessä siistiä, että he on nuoria sitten kannustanut esiintymään ja selkeästi niin kuin sytyttänyt niissä sen kipinä, että ne on käynyt vetämään omia keikkoja Rap Factory ulkopuolellakin. On, kyllä siitä on tullut selvä semmoinen kulttuuri, että ollaan opittu tekemään sitä, että se ei enää pelotakaan. Ja omalla tavallaan sieltä voi tulla potentiaalisia Rap Factory niin kuin jatkovetäjiä. Ja sehän oli se ideakin, että toivotaan, että se jatkuvuus tulisi sitä kautta, että ollaan saatu itse jotain niin arvokasta, että ymmärretään se, että hei, että mä haluan antaa tämän eteenpäin. Ja toivottavasti niin kun saadaan tänne ihmisiä, jotka tarvii sen platformin ja sen paikan olla turvassa ja sanottaa omaa elämäänsä. Ja muita edessä. Juurikin näin. Ja se, että kaiken kaikkiaan mihin tämä koko projekti on mennyt, niin se tuntuu kasvavan vuosi vuodelta johonkin uuteen suuntaan. Mutta mä toivon, että mä näen tulevia räppäreitä ja esiintyjiä ja ihmisiä, jotka haluaa ylipäänsä niin kuin rakentaa omaa yhteisönsä näissä yhteyksissä. Ja meillä on onneksi aina ovet auki ihmisille tuleen kattoon ja mä toivon, että muissakin kaupungeissa päästään siihen kohtaan, että siellä on sopivat fasiliteetit ja vetäjät niin kuin tekemään tätä hommaa. Hei, kyllä mun mielestä tämä vaan toimii sen yhtenä esimerkkinä, just, että miten voi toimia ja millaisia projekteja voi toteuttaa.
Mutta kiitos. Kiitos sulle. Olisiko se siinä? Eiköhän se ollut siinä. Eiköhän se ollut siinä. Astu ineen ja vanno faktorin nimeen. Teesit ajat omat on hakattu kiveen. Asiamies ei turhan ala ava suuntansa, vaan näyttää niille haluaville suuntansa. Astu ineen ja vanno faktorin nimeen. Sytty tehtaan jäljit, jotta haamun ja ileen. Veitsi piila tän niin kuin tässä olisi taikaa. Se on tähtinen, ei esittelyä kaipaa. Viimeisimpänä tähän Rap Factory on tuonut vähän lisäpisteitä tietysti tämä koronavuosi niin kuin kaikkeen muuhunkin toimintaan. Ja siitäkin olen jotenkin ilahtunut, että noiden Rap Factory-ohjaajien Veiko ja Hannunkaan niin ei luovutettu sen tiellä, kun tuli rajoituksia ja ei saanut tavata ja muuta. Ja ollaan koronavuoden aikana järjestetty niin toimintaa Teamsin kautta kuin esimerkiksi tämmöisenä yksilöetäohjauksina nuorille, että vaikka me ei ole voitukaan kokoontua siellä monitoimitalon medialaunchissa tuttuun tapaan, niin meillä on silti säilynyt yhteys niihin nuoriin ja toivotaan, että tästä koronasta kun päästään eteenpäin, niin sitten myös taas toiminta jatkuu yhtä yhteisöllisenä porukalla paikan päällä kuin aina ennen. Agora vou te mostrar que na verdade sou muito craque, yo. Antes estou no parque, eu sou mais um tipo craque.